Mä oon Marsi Nyyman, sähkökitaristi ja urkuri, ja esiinnyn nyt sitten Espoon Urko ja Aria -festareilla 18. heinäkuuta sankarini Kalevi Kiviniemen kanssa. Soitan siellä lähinnä sähkökitaraa, mutta myös vähän urkuja, hyvin todennäköisesti. Hengessä ja tulessa on konsertin nimi ja teema. Mä oon soittanut pianoa, kun mä olin nappulani, niin 7-vuotiaana pääsin Länsi-Uudenmaan musiikkiopistoon, asuin Lohjalla siis. Ja mä soitin 10 vuotta klassista pianoa ja mä muistan, että siinä oli semmoista tietynlaista kunnianhimoa, mutta sitten teiniässä tajusin, että kitarahan se on se soitinten kuningas ja sitten mä aloin niinku viihtyä sen kanssa niin paljon, että se pianosoitto niinku jäi. Pianosoittoon liittyi sitten se, että soitti paljon kaikkea niinku syntetisaattoreita, mitä nyt musakaupoissa oli tai jollakin friendillä saattoi olla ja se semmoinen niinku synasoundien löytäminen oli suuri osa niin kuin sitä semmoista innostusta. Samanlainen niin kuin, suhde mulla on varmaan urkuihin, että on joku uusi syna ja sä selaat niitä saunoja, niin se on tosi samanlainen fiilis kuin että on joku uusi urku ja vetelee niitä äänikertoja ja wow, koittaa niitä yhdistelmiä. Kyllä toi niin kuin, paljon liittyy semmoiseen toi mun urkuesoitto, että mä yritän etsiä vaan erilaisia soundeja, että mä usein, niin kun on uusi soitin, niin sit mä etin sellaiset rikkinäiset äänikerrat ja koetan, että miten niistä voisi saada jotain semmoista, niin kuin, joka ei kuulostaisi perinteiseltä urkuen soitolta. Että ei ole tavallaan mitään hävittävää tässä pelissä, että mä vaan, että saa tosi vapaasti kokeilla kaikkea ja saa niin kuin soittaa sitä, että se tavallaan, se miltä tämä kuulostaa on se ainut mulle semmoinen, niin kuin, milloin väliä. Mä oon oppinut hirveästi niin kuin siitä urkujen soitosta ja koko kulttuurista Kalevelta. Sitten kun mulla oli omia jotain urkukonsertteja alkoi olla, niin mä yritin tehdä vähän jotakin samantyyppisiä eleitä. En tietenkään niin kuin sinne päinkään samalla tasolla, mutta että alkoi ymmärtää vähän sitä estetiikkaa ja sitä semmoista, että okei, että sillä soittimella ja sillä tilalla, missä se on, niin sillä on valtava merkitys. On ollut hienoa Kalevin kanssa niin kuin huomata, että meidän semmoinen yhteen törmäytys ei ollut vaan niin kuin yhden musiikillisen ilmiön tai idean varassa oleva juttu, vaan että tuntuu, että se syvenee koko ajan se yhteistyö. Ja erilaisia sävyjä tulee lisää siihen musiikkiin. Tässä kyseisessä heinäkuun 18. päivän konsertissa on Kalevin ehdottamia biisejä valtaosa niin kuin ranskalaista hienoa impressionistista urkumusaa ja vanhaa musaa. Ja sitten kuitenkin joka esitys jokaisesta biisistä on erilainen. Et se on meille itselle tosi mielenkiintoista, että ne aina muuttuu. Moi vaan! Mä oon Marsi Nyyman. Mä haluan kutsua, kuulkaa nyt espoolaiset, te kulttuuria rakastavat ihmiset, kaikki sellaiset tyypit, jotka ei ole käynyt Espoon tuomiokirkossa konsertissa. Niin nyt sinne kuuntelemaan meikäläistä ja Kalevi Kiviniemeä, sähkökitara raikaa ja urut raikaavat. Siitä tulee valtava tämmöinen kilpailu siitä, kumpi voittaa, minä vai Kalevi. Tulee olemaan vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Tervetuloa, hyvät naiset ja herrat.